Mahtimaksa vastaan ylipaino. Urakka uhkaa kaatua. Maksan on pakko painaa pitkää päivää. Illalla ruoka maittaa. Liikunta unohtuu, kun sohva kutsuu. Ylipaino uhkaa ja vyötärö kasvaa. Maksa rasvoittuu 1 100. Jos tulehdus etenee maksakirroosiin, voi urakka jäädä kesken. Lopullisesti. Viime hetkellä apuun rientävät liikunta, terveellinen ruokavalio ja säännölliset ruoka-ajat. Pudotus auttaa ja liikunta taututtaa vyötärölihavuuden. Maksa saattaa taas jatkaa aherrustaan. Myrkkyjen hajotusta, sokerin ja rasvan varastointia, proteiinin tuottamista ja sapen eritystä. Älä kasvata vatsaa, se rasvoittaa maksaa. Huudahtaa elimistön monitaituri. www.mahtimaksa.fi